Hämäläinen päästää aina mailat koskaan saakka. Mäki ottaa alas keskiympyrässä. Lähtee puskemaan. Heittää sinne takatolpalle ja pallo. Tää pallo on. Mäki kuitenkin taistelee. Loppuun asti Lehtonen pääsee kääntymään. Nyt on sitten nokikkaan maalivahdin kanssa ja pallo. Kovuudella hän hämmentyy itsekin. Eikö tästä virheestä tule ja lähtee painamaan. Mäki on nokikkaan ja putkista menee. 3-0. Se kostautui kyllä isolla tavalla ja nyt pyörittää sitten laivuja. Lehtonen painaa näin syötöstä toppaa ja nyt vaan Hämäläinen ja pallo maalissa. Niillä kortilla pelataan mitä on jaettu. Lehtonen tulee jälleen. Lehtonen pääsee siitä pelaa Reinikaisen, joka pistää pallon. On yleensä erikoistunut näihin syöttöihin ja on hyvä rakentaa peliä. Nyt tulee sitten aivan puskista. Saa kuitenkin pidettyä hyppysissä ennen kuin osa pääsee siihen. Nyt tulee Kuivila. Kuivila pelaa sinne toiselle Kuivilalle ja pallo maa.